Hyvää huomenta ihmiset, Miska, valmentaja CrossFit-Sornaisella. Ajattelin pikaisesti vain laittaa pienen videon ruoan syömisestä. Eli siis usein ongelma on se, että jos ei ole valmistanut ruokaa, niin syö vähän huonommin, ei ehkä niin hirveän terveellisesti. Eli se mitä mä tänä aamulla heräsin just, mä oon laittanut aamiaisen valmiiksi ja lounaan. Itse asiassa eilen oli joku tehnyt illallisen valmiiksi jopa. Kesti 10 minuuttia. Näytetään. Just. Elikkä paistinpannuun sipulikuutioita, pinaattia ja 5 kananmunaa kokosöljyn kanssa. Se on aamiainen, kesti 10 minuuttia ja sen jälkeen salaatti, juustoa, tonnikala, lisäjuustoa, oliiveja, avokadoja 2 ja tomaatti. Siinä näkee chilipaketti, minkä mä unohdin laittaa aamiaista varten, mutta se olisi voinut olla aamiaisessa mukana myös. Ja sen lisäksi uuniperuna ja jauheliha. Sekään ei kestänyt hirveän paljon aikaa varmaankaan. Eli jos on valmiina ruokaa, niin ei tarvitse... Meniköhän se ylös alas nyt? Varmaankin. Ei tarvitse pelätä sitä, että syö huonommin. Jee. Jos haluat tietää lisää, www.wolverinehelsinki.fi.com